Arvoisa puhemies! Tässä Kela-korvausten poistossa ei ole mitään järkeä. Tässä ei ole mitään järkeä juuri sen takia, että te olette tekemässä sote-uudistusta, jossa rahaa palaa enemmän hallintoon kuin varsinaisiin palveluihin. Sen takia teillä ei ole mitään mekanismia, jolla ihmisten hoitoon pääsy paranisi. Ja nyt jos Kela-korvauksia lähdetään rokottamaan alaspäin, joita käyttää 2 miljoonaa suomalaista, niin heidän palvelut heikkenevät. Hoitoon pääsy heikkenee, hoitojono pitenee, ja kuten SAK ja työnantajajärjestöt yhteisessä tiedotteessa sanoi, eriarvoisuus kasvaa, hoito heikkenee, palvelun saatavuus heikkenee. Nyt tässä on aika laaja rintama palkansaajajärjestöjä, SAK:ta, monia muita, EK:ta, oppositiopuolueita. Ettekö te nyt usko tätä viestiä? Kysykää vaikka kansalaisilta tästä näin. Minkä takia te jääräpäisesti ajatte tällaista linjaa, joka heikentää käytännössä tavallisten suomalaisten palkansaajien asemaa? Arvoisa puhemies, kuten todettua, parlamentaarinen ryhmä työskentelee ja sen jälkeen hallitus tekee linjaukset. Mutta arvoisa puhemies, nykyisellään nämä yksityisen hoidon korvaukset ovat 10–15% siitä lääkärilaskun kokonaissummasta. Ja ne kokonaissumma lääkärilaskussa, kun käy yksityisellä, voi olla aika iso, joten se ymmärtää, että pienituloisille ihmisille se esimerkiksi 10 euron korvaus siinä isossa loppulaskussa ei välttämättä vielä mahdollista sitä yksityiselle sektorille menemistä, joten olennaista hoidon tasa-arvon ja pienituloisten suomalaisten hoitoonpääsyn kannalta on kyllä nähdäkseni tämä julkisen palveluiden saatavuuden ja saavutettavuuden ja hoitoonpääsyn nopeuttaminen, mihin hallitus pyrkii sote-uudistuksella ja hoitotakuu-uudistuksella, kuten ministeri Kiuru on kertonut. Ja arvoisa puhemies, aikaisemmin kun kokoomuksen ollessa hallituksessa näitä on leikattu näitä korvauksia, niin se asiakassiirtymä ei ole itse asiassa siinä yhteydessä ollut mitenkään merkittävä, 2% luokkaa.